Joo, sinne se kolmitettiin. Ei siihen voi mennä tässä pelin. Good job, team. Get ready for the next round. Älä mene sinne, kun siellä on vihollinen. Sillä loppuu kuten nyt patterit tuota ammuja. Bomb defused! Mitä kun aina sanoo sitä leittää, että vaikka oli sovi? Juoksoa. Tän tuli meinen. Tango down. Good job, team. Get ready for the next round. Joo, vois... Voisi kysyä tuolta, kun lakkaa helis jyrkoon neksä. Oh, shut up, you wankers. UAV online. Minua ei narata ennen yhtä tuommoinen tuo. Ripulikin menee hyvällä liikkeellä eteenpäin. Kahtako kukkaa minun ruutuun, kun minä tapoin sen viimeisimmän jätken, niin tota, ennen tuota kleikka tappua. Ei herra jumala. Time's almost up. Herra, mä sinä vaan sun jätkään pitää ampua. En vitu, mutta kuule, että kyllä sä ei luovuta, ettei sitä vaan sun kuulun naapu. Me tuli aina kimmoriinoa. Missähän vois olla, kun tuli sumia? Yksi jätkä jäljellä, pitäis selvitä, missä kolme sekuntia. Ui! Kuudes aie. Andy, is the game chatting? Oh, lucky. The bomb has been planted. UAV recon standing by. Ready for the missile to the corner. Reloading. Target neutralized. Good job, team. Get ready for the next round. Half time. Hardcore, search and destroy. Aha, this beer's starting to come out. Time's almost up. Eläkkeet olosko perkele tyttö vaan hengissä tuon minuutti niin kanssa. No ne on kuten keski niin tässä kunkkirissa on kahtelemassa. Mitä taas? Opel. No nyt ainakin on kleikko ja kolmas kleikko on taas. Kun on kuulee sitten. Oho. Mitä peliä tuo? Oho. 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 Oho.
work is appreciated. Well done. Hello, what's